No, mä oon tietenkin iloinen ja kiitollinen ja samalla myös nöyrä, että kiinnostava tehtävä kiinnostavassa kaupungissa, jota mä pääsen tekemään, niin se on huikea paikka. Avoin ja aikaansaapa. Ja sellainen helposti lähestyttävä kaupunginjohtaja, joka tykkää tehdä yhdessä asiaa. Minusta Vantaalla on loistava tulevaisuus, joka tietenkin vaatii paljon työtä ja yhteisiä päätöksiä, mutta Vantaalla on kaikki mahdollisuudet kehittyä vielä paljon eteenpäin ja olla elinvoimainen ja omaleimainen ja semmoinen menestyvä kaupunki. Vantaahan on monia semmoisia vahvuustekijöitä, monella kaupungilla ei ole. Se kasvaa, sillä on paljon työikäistä väestöä, sen sijainti on loistava. Tehdään yhdessä vielä parempi kaupunki ja avoimesti vantaalaisia myös haluaa osallistaa, että kertokaa myös päättäjille ja kaupungin viranhaltijoille, että mitä voidaan tehdä paremmin ja miten se parempi Vantaa syntyy, koska se syntyy tietenkin vain yhdessä tekemään. No mä tietenkin kysyn tällaisen kysymyksen, että mikä on kaupungin johtajien lempieläin? Se on tietenkin nostokurkikki.